tässä kuitenkin kamppaillaan turnausvoitosta ja silloin tietysti kun kaksi todella hyvää joukkuetta on vastakkain, niin saattaa käydä näin ja saattaa sitten käydä myöskin niin, että Danovski täräyttää maalin heti aloituksen jälkeen ja niin siinä käy, että Tepsi joutuu siihen pelkäämään niin 2 maalin tappioasemaan. Mikhail Danovski maalintekijänä. 13:02 pelattu ottelun toista erää, eli koko ottelua 33:02 ja Danovski maalintekijänä. Sorgajev jälleen aloitukseen. Laidoilla on Nurminen, Lehtinen ja Nummelin Smirnovlet puolustusparina. Sorgajev, Nummelin, Smirnov, vetopaikka, mutta maalivahti on paikalla. Paluukiekossa kuitenkin Jere Lehtinen tekee kavennusmaalin. Hyvin Jere Lehtinen kyttää siinä paluukiekkoa ja työntää sen vastustamattomaksi Dynamon maaliin. Ja ajassa 16:37 ottelun toisessa erässä Jere Lehtinen tekee Tepsin toisen maalin. Tepsillä on valtava myllytys tällä hetkellä. Nyt se pitää tulla sen kolmannen maali, mutta ei tule ja Kuupo pääsee väliin. Hurja tilanne oli Tepsillä. Keskinen rakensi mainiosti Vuoren ja Vilanderin avulla, mutta maalin asti se ei johtanut, mutta nyt se johtaa maalin asti. Vilander maalintekijänä ja sitä leivottiin kyllä pitkään. Katsotaan hyväksytäänkö maali, samalla nimittäin maali siirtyi, mutta kyllä nähdäkseni kiekko on maalissa ennen sitä. Vilander hyvässä paikassa keskellä laukaisusektoria ja siinä 3 miehen voimin maalia siirretään. Katsotaan hyväksyykö kuitenkin, kyllä hyväksyy. Börje Johansson maalin, 13:06 pelattu ja tilanne 3-3 ja Jukka Vilander maalin tekijänä. Rookin vastaan Silgren voittaa taistelunsa syöttöä Jantuselle, sitten Keskinen. Siinä on ratkaisupaikka ja siellä on kiekko. Esa Keskinen tekee Tepsille johtomaalin ajassa 18:35. Pari hurjaa minuuttia alivoimapeliä, sen jälkeen minuutti täyskentällisin ja Esa Keskinen purjehtii ratkaisijan rooliin. Minuutti 25 sekuntia on kestettävä tämän jälkeen. Esa Keskinen, hänen toinen maalinsa tässä turnauksessa. Siinä mestarin tyylinäyte, hyvät harhautukset ja sitten kuti, joka menee Ildar Muhometovin maaliin ja Turun Palloseura ensimmäistä kertaa tässä kamppailussa johdossa numerot Tepsin eduksi 4-3. Lähellä on se hetki, että suomalaisjoukkue ensimmäisen kerran voittaa seurajoukkueiden Euroopan cupin mestaruuden. Se on minuutin 25 sekunnin päässä. Nyt tarkkaa peliä loppuun asti. Keskinen Goroviev. Tärkeä aloitus, jonka Keskinen voittaa. Kiekko nurkkaukseen ja siinä kuluu loppu peliaika umpeen. Ja näin Turun Palloseura on todella voittanut tämän turnauksen kukistamalla Moskovan Dynamon loppuottelussa 4-3 oltuaan jo pahasti alakynnessä.